No täällä ollaan siellä, missä pitääkin olla. Vieressä on Harri Pesonen. Ensinnäkin onnittelut mestaruudesta. Mutta alkaa vähitellen purkautua. Mies on yhtään hymyä. Kyllä tässä. Vähän aikaa meni tuon maalin jälkeen, ettei oikein kova heilu tuolla vähän aikaa, et tiennyt mitään. Mutta kyllä tuo kaikki fanien tuki tuolla ja sitten vaimot ja kumppanit oli tuolla vielä tyttöystävät pääs kattoo peliä ja siis ihan, kyllä tää on niin upea porukka, että niinku, täällä niinku kaikki mahtuu samaan pukukoppiin niinku henkisesti ja kyllähän se nähtiin tällä kaudella, että kyllä oikein joukkoja on paras. Minkälaista meininkiä sä odotat? Sä oot kokenut mestaruusjuhlilta kerran. Minkälaista tästä tulee? No joo, tiedetään kyllä vähän jo metkua, mutta kyllä mä luulen, että ne joka kerta vähän siellä jotain uusia käänteitä nähdään. Ja kyllä mä luulen, että kuitenkin paras hetki kuitenkin näissä juhlissa nähdään huomenna aamulla, kun siinä ensimmäisen lohileivän otat siihen yläruutilla, niin kyllä se siitä lähtee sitten. Ei mitään. Kohta se alkaa oikein kunnolla. Kiitoksia, onnea. Kiitos.